Tämä on Street Bracket-luokan finaalin rauta 1 Olsmo-kirkolla, Timo Huolman ja rauta 2 Chevies-kympillä Kai Palenius. Street Bracket-luokan finaali lähtee. Kliimaksinomainen tapahtuma. Tässä käy Street Bracket finaaliin on päättynyt ja tästä lähdöstä vie voiton radan 1 Timo Huolman, nimittäin Kai Palenius alittaa indeksinsä 6000-osalla. Kai Palenius tänään toisenamme, Timo Huolman Oldsmobilella vie radalta 1 voiton.